hoitamassa hommaa. Joku ottaa vasemmalta kuvaa. Joo, ei. Pakittaa vähän toi. Laiva tulee tänne päin. Sateenvarjat ei tuu sillä. Siellä on köydet tuolta köysiltä. On se henkilökunta, joka se vetää. Henkilökunta se vetää. Tänne pannaan vaan kiinni ja sitten... Tässä keulassa näyttää joku miepahti, sillä on kyynärpää kaiteeseen, sillä on siinä kyynärpää kädessä joku netti ja radiopuoli vai mitä paikka. Ja toisella kädellä viittilöö toisinaan, kun se meistä oikein. Ja se bumeräämiehen raannetteen tosiaan on kuka pelitä. Bumeräämissä on se radiopuoli.